Porta Nigra. Porta Nigra on Trierin kaupungissa Saksassa sijaitseva roomalaisaikainen pohjoinen kaupunginportti. Se on suurin nykyajan säilynyt romanialainen kaupunginportti. Korkeudella 29,3 metriä, pituuden 36 metriä. Portti rakennettiin vuosina 170 sanno osaksi. Aukungissa Trevorum kaupungin tulija, jonka kokonaispituus oli jo 6 kilometriä. Portin antiikinen nimi unohtui, mutta keskellä vuoden 1060 jälkeen sitä alettiin kutsua mustaksi portiksi, Porta Nigra. Sen jälkeen pieneliöt olivat väjänneet valkoisen hiekkakiven mustaksi. Rakennuksen suurin kokoinen, jopa 6 tonnia painavat laatat ja lähistön kivi kestämätöntä kiinnittyivät valkoiseen hiekkaansa mustaksi. Rakennuksen suurikoineet, jopa 6 tonnia, laatat ovat lähistön kivimeistömestä ja kiinnittyivät toisiinsa hautapenki ilman lastia. Rautapirikkeet joutuivat aikoinaan rosvojen saaliiksi ja myös suuri osa portin kivilaatikoista käytettiin rakennustarpeeksi. Koko portti olisi ennen pitkää kadonneet ja neljännen muun tavoin ilman onnekasta sattumaa.